No niin, ja huomenta päivää täältä Samsungin liepeiltä ja tultiin hakemaan leivinpaperia täältä tukkukaupasta ja niin sitä vaan löytyykin kyllä. Täällä on siis älyttömästi tavaraa. Täältä me ostetaan aina kaikki viemiset Suomeenkin ja tuota. Niin täällä nytkin tuota niin täällä on tuhottomasti tavaraa ja on aivan meinaa tukkohon lyödä nämä käytävätkin täällä, kun koitan katsoa sitä jauhoja. Jauhoja, tuossa on pehenäjauhoja. Ja kakkujauhoja on kyllä. Katsotaan täältä. Löytyykö se kakkujauhoja. Siinä on kaikkeen käyttöön jauhoja. Olis vaikka maissijauhoja, niin softi. Kaikki on niin kuin kaakkujuttuja. Tuolla oli kyllä tuolla tuota niin Teskos, niin se, tässä on tuota niin wheel. Tämä on vehnäjauho ihan kyllä, mutta se saisi olla kauraa, mutta kun ei ole. Mä otan tuosta tuon. Sitten täällä on näitä vehnäjauhoja on kyllä montaa sorttia. Joo, nämä on kaikki, nämä on kaakkujauhoja nämä. Mutta tästä tällaisen. Okei, mutta mä niin tätä tungosta nyt tämän pidemmälle kuvaa. Mehujakin täällä on monen muosta, mutta ei täällä ole sitä, mitä mä aina kaipaan, sitä kreippimehua. Sitä löytyy harvasta paikasta ja tästä ei ensinkään. Tämä on kyllä ihan hyvää tämä tuota, niin appelsiinimehu, mutta mä oon luopunut siitä sen takia, että mä juon pelkkää vettä. Näitä mehuja on, nämä on niin pirun makoisia, että ei niitä lihavan kannata juoda. Otan nyt kokeeksi tuosta tuon yhden vehnäjauhon ja katsotaan. Tässä on vähän tällaisia tavaroita, joita mäkin saataisin tarvita joskus. Tuosta tuolla on ne setti, siinä on vähän jotakin mittakulhoa ja muuta. Ja tuollaista nuoliaakin voisi tarvita johonakin vaiheessa. Tuossa on tuollainen sopiva pensseli kananmunan levitykseen. Joo, kyllä tässä pikkuhiljaa rupeaa löytämähän niin kuin varustusta tuohon leipomispolitiikkaan. Kakkuhuokaakin löytyisi. All right, mutta täältä tähän.